Niin, tervetuloa. Kollega tuossa mainitsi vasemmistolainen taiteilija Jani Leinonen. Tervetuloa oikein paljon. Jani, mitäs tuossa Sampo Terhon ajatuksia jo kuultiinkin? Montas kärrynpyörää sä nyt oikein heitit, kun perussuomalaiset suli tuossa kunnallisvaalialla? En mä tiedä, siis varmaan en yhtään, on vähän niskakipeä. Mutta mun mielestä siis perussuomalaiset ei ole ollenkaan Suomen politiikan suuri ongelma, että se on enemmänkin just keskusta ja kokoomus. Ja siis persuissa oli, jos niiden niin kuin poliittisessa analyysissä on mitään hyvää ollut, niin oli se just tämä, mitä tässäkin sanottiin, että rötösherrat kuriin meininki. Mutta se on vaan niin surullista ollut, että miten se kaikki on sulanut pois täysin, kun ollaan menty hallitukseen ja kokoomukseen ja keskustan kanssa. Ja siinä on jäänyt ainoastaan tämä rasismin lietsominen. En mä tiedä. Siis mä... Koetan, että siinä puolueessa on ikään kuin menetettyä potentiaalia. Joo, ja mun mielestä oli hauskaa, että toi Ville Niinistö tuolla niin kuin ikään kuin vasemmiston puolella, koska millä lailla vihreät on vasemmiston puolella? Siis... Se on ihan täysin oikeasti puolue. Niin. Se, että ne tykkää luonnosta, niin ei se vielä tee niistä niin kuin vasemmistolaisia. Esimerkiksi oikein, että sä et ole ihan ehkä vihreiden ystävä nyt kuitenkaan. Ei, siis, niin. Siis mulla on jopa kokoomuslaisia kavereita. Ja on vihreitä kavereita, on siis kaikenlaisia kavereita. Sä äänestät tosiaan siis vasemmistoliittoa. Joo. Onko se sulle ikään kuin niinku pienin paha vai onko se jotain erityisen hienoa sitten? Siis mulla on pakko myöntää, mä oon joskus äänestänyt jopa vihreitä. Siis ekan kerran, kun mä kävin äänestää. Se on selvästi varmaan kaduttaa aika paljon. Mä en muista, ketä mä äänestin. Mä halusin äänestää naista, joka mustaa naista. Ja vihreistä löytyi sitten Saara Abdolla, joka nyt siirtyi tietenkin vasemmistoon liittoon, mutta en mä tiedä. Ja sitten tämä, mitä mä tässä kuuntelin, tätä, mitä Suomi merkitsee, ja oli toimittajalle kriittisiä kysymyksiä, että suomalaisetkin Suur-Suomea rakentaessa on ollut jotenkin rasistisia, mitä, siis... Eikö Suomi on niin kuin viimeiset 500-600 vuotta ollut niin kuin rasistinen alue, missä ensinnäkin tämä on niin kuin fiktiivinen kansa, joka on laitettu kasaan niin kuin vallan tavoitteita palvellen ja rakennettu tällainen niin kuin omituinen ajatus jostain niin kuin yhtenäiskulttuurista. Ja siis muun muassa joku kansakoulu sitten kehitetty siihen. Ja sitten sen kansakoulun avulla muun muassa on hakattu niin kuin kaikki niin kuin muut kulttuurit oikeastaan kuoliaaksi. Siellä on mennyt... Saamelaiset. Niin kuin, saamelaiset on yritetty... Todellakin ihan kirjaimellisesti tapa. Tuo tuli bullshit-yskä. Olisi ollut vähän kovempaa itse asiassa heittää. Mustalaiset, romanit ja juutalaiset. Siis tämähän niin kuin Suomen historian läpikotaisin rasistinen historia. Ja se jatkuu edelleen. Se, että juutalaisia karkotettiin aikoinaan sitten tapettavaksi natsien käsiin, niin sitä samaahan tässä hallituksessa tekee koko ajan. Nyt lähdetään ihmisiä kuolemaan nyt toisaalle, Afganistaniin esimerkiksi. Että eihän se... Niin kuin, eihän se ole mihinkään. En mä tiedä, miksi meidän pitääkin tehdä jotain kiiltokuvaa tästä meidän valtiosta. Ehkä mä en kysy sulta presidentinlinna kysymystä, että mitä Suomi sinulle merkitsee. Se ehkä tuli tässä nyt kuitenkin. Niin, no siis on tämä kyllä, jos vaikka niin kuin esimerkiksi Syyriassa on tapahtunut, että fundamentalistit yrittää tehdä vallankaappausta. Että jos täällä niin kuin lestadiolaisfundamentalistit yrittäisi kaappaa vallan, niin kyllähän mä nyt totta kai vaan taistelisin tämän maan puolesta. Että kyllä tämä niin kuin ansaitsee olla jotain muuta kuin lestadiolaisvaltio. Onko tämä sellainen maa, josta sä ajattelet, että sä haluat taistella sen puolesta tai muuttaa sitä? Anteeksi, onko tämä sellainen maa? Niin. No siis tässä on, mun mielestä on siis hyviä asioita, esimerkiksi nyt kuntavaaleissa tapahtuu, Suldaan esimerkiksi pääsi ja moni muu niin kuin, vähän toisen linjan edustaja pääsi sitten niin kuin vaikuttaa tähän maailmaan, mutta sitten meillä on taas niin kuin, tämä toinen puoli, joka tekee tästä aika sietämättömän. Jani, sut tunnetaan myös, meillä on itse asiassa tänään sun taideteoksia, tällä esillä haluat ne esitellään, sut tunnetaan joissain tapauksissa vähän niin kuin populistisesta
taiteesta ja oot muun muassa hallituspuolueita ottanut taiteessa esille. Musta on kiinnostavaa, että olette kutsunut populisteja puhumaan populismista. Siis vanhan populisti tietää parhaiten populismista. Tämä on todella populistien tämä ohjelma vielä. Okay. Jos Yle niin kuin pyytää Suomen Sisun edustajaa ja sitten joku tällaisen niin kuin toisen äärilaidan edustajan puhumaan jostain populismasta tai maahanmuutosta, niin what? Onneksi täällä on yksi asiantuntija paikalla sentään. Teemu Keskisarja, tervetuloa. Katsotaan sun taidetta hei nyt vähän, jos saadaan kuvia. Tuossa on niinku näytteitä siitä tosiaan, muun muassa Suomi epäkuntoon julistetta. Ja tässä on niin, sinun asiallisesti Destia Nordea. Kerro vähän niinku näistä teoksista, että menikö viikko tolkulla aikaa löytää inspiraatiota näihin, että nämä syntyi nämä teokset? No siis ei mennyt. Mutta Jari Tammisen kanssa me näitä tehtiin yhdessä. Ja, mutta näähän on siis... Nämä on niin kuin realismia, että jos vaalimainokset on populismia, niin me ehkä yritettiin tehdä niistä realistisempia. Tuossahan teoksessa tai julisteessa oli idea se, että siellä oli Stubbin kaikki vaalirahoittajat siellä taustalla, ja niitähän oli paljon. Ja jotkut on hyviä kerää tätä rahoitusta. On, kyllä. Että ei, siis kyllähän nyt edelleenkin toi hallitus inspiroi aika paljon. Siis mähän toivoisin, että maailma olisi sellainen, että taiteilijaa, poliittista taiteilijaa ei tarvittaisi. Että tämä olisi niin kuin tasa-arvoinen maailma ilman kaikkea tätä paskaa. Mutta sitten mä voisin keskittyä jonkun kukkamaalaustan tekemiseen, mutta valitettavasti... Ehkä sulla olisi jotain potentiaalia sit siihen. Ei, mä olen siis ihan... potentiaalisesti hyvä maalari. Mutta jos miettii, niin tänään puhutaan just tästä populismista, niin eikö tuossa nyt ojota niin mutkia ikään kuin suoraksi kuitenkin? Sä sanoit, että tavallaan joo, tuossa on kaikki totuutta myöskin mukana, mutta onko vähän niin kuitenkin... No sano, mitä mutkia? No, saadaanko me lisää Anne Berneriä muun muassa näkyville? Onko tämä niin ihan täysin nyt vaan totta vai... No, niin. Tämä on oikein hieno. Siis mä myönnän itsekin, mä oon naurannut perseni ruvelle näitä katsojassa kylläkin. Mutta mitkä sun sitten niin ratkaisut on parantamaan Suomen asioita? Mutta pystyisit sä itse tekemään mitään? Mun mielestä se on siis niin surullinen, koska mun mielestä se Rötösherrat Kuri-analyysi, vaikka se on populistinen, niin se on niin kuin ihan hieno. Ja nyt jos me nyt katsotaan vaikka, mistä tämä johtui, tämä edellinen talouskriisi, minkä kourissa Suomi edelleen on, niin ei se nyt johtunut siitä, että tänne tuli pari maahanmuuttajaa. Se on mielestäni niin hauska, että syyrialainen lääkäri tulee tänne ja sitten joku syyttää sitä siitä, että vittu, meidän ongelmat on sun syytä. Et eikö se nyt ollut pankkikriisi ja eikö se johtunut ahneudesta ja eikö se johtunut niinku siitä, että meillä on järjestelmä, joka ei niinku millään lailla kontrolloi sitä, että joku vetää rahaa, vaan täysin järjettömiä määrää itselleen ja toisille ei jää mitään. Ja sitten kun homma romahtaa, niin sitten ne ihmiset, jotka sen on aiheuttanut, ne ei edes kärsi siitä, vaan se edelleen menee sitten veronmaksajien. Oliko sun mielestä tässä pankkikriisi jotain hyvää? Itse asiassa vasemmista olisi voinut jotain hyötyä. Niin mä kuvittelin, että se nyt jes, että nyt kattokaa oikeistolaiset näkee, että, tai siis ne, jotka on äänestänyt, Suomen kansanmuuden äänestää erityisesti siis pienpalkkaiset ja työttömät tosi paljon niin kuin omien etujensa vastaisesti. Niin mä ajattelin, että jes, nyt vihdoinkin niille näytetään nyt, että kattokaa nyt minkälaista tuhoa nämä aiheuttaa nämä kokoomus ja muut. Mutta niin, sitten? Mut sitten, mä en tiedä, ilmeisesti vasemmisto... Ei nyt. Siis mä luin tällaisen tutkimuksen, että 25 vuotta sitten ihmiset meni työpaikoillaan, kun tuli ongelmia, niin ne puhui liitolle. Ja valitti, ja sieltä tuli apua. Nyt kun niillä on työpaikalla ongelmia, ne menee terapiaan. Ja ne syyttää itseänsä siitä, että ne ei sopeudu työelämän vaatimuksiin. Että tässä on niin kuin aika iso muutos käynyt siitä, että ikään kuin kollektivismi ei ole enää kenellekään jotenkin vetoavaa. Se, että vasemmisto puhuu edelleen solidaarisuudesta ja kollektiivisuudesta ja siitä, että nyt he autetaan toinen toisiamme, ei se nyt vetoa, kun se toisella puolella tarjotaan jotain amerikkalaista unelmaa, äkkirikastumista, että kaikilla on mahi siihen, arva vaan saa sen. Mutta kaikki voi rikastua. Hei, Tampereen Lielahdalla just joku voitti 87 miljoonaa eurojackpotissa, niin yes. Siis... Joo. Ja se on vielä tällaista... Just se niinku, viikko, kun mä päätin, niin että mä en pelaa eurojackpottiin. Valtion tarjoama amerikkalainen unelma. Itse asiassa, jos miettii Amerikkaa, niin sieltähän sä oot vähän saanut itse asiassa tämmöistä niin kuin kansalaisaktivismin juurias itse asiassa ja itse asiassa musiikista. Voitko sä kertoa siitä vähän? Mun mielestä se on kiinnostavaa, että Sampo Terho, mitä mä määrittelisin, perussuomalainen ja sitten tällainen vähän vasemmalle päin menevä taiteilija, niin molemmat haluaa sinne Amerikkaan. Ja löysi sieltä jotain. Mitä sä sieltä löysit?
En mä tiedä, siis mä rakastin nuoresta pitää hiphopia ja olin, silloin kun mä olin nuori, niin se, että oli niin kuin Amerikan lippu seinällä, niin se oli jotain mageeta. Mutta siis eihän nykyään nuorilla ole Amerikan lippu seinällä. Eikä se ole mitenkään Trumpin syytä, vaan jotain paljon pahempaa, paljon aikaisemmin on tapahtunut. Ehkä se oli Reagan jo. Mutta en mä tiedä, se oli niinku diversiteet, se oli monikulttuurinen maa, missä oli niinku uskomaton elinvoima ja kaikki niinku suuret taidejutut tapahtui siellä, niin mä halusin mennä sinne. Jatketaan he vielä myöhemmin tänne, mutta kiitos taiteilija Jani Leinonen tästä vaiheesta.